Moro täällä Ville Kallu. Moi moi. Moro moro. Mikä meini? Ihan hyvä meininki. Lauantai meininki. Pikku hiljaa. Vakahan päin. Kyllä. Heläilee. Totta, Expert Expossa. Monessa kertaa? Taitaa olla toka. Silloin täällä vedettiin ekaa kerran niitä ensimmäisiä keikkoja. Meillä oli muutama, se kutsuttiin tänne. Silloin oli aika niinku hyvä ajatus meidän kanssa. Joo. Tehdä täällä tätä hommaa. Kyllä itseä vieläkin riittää. No, vähän ehkä. Te kerkäsitte vähän kiertää tuolla osastolla, oliko, mikä oli siistein osasto? Ja missä? Pääskö äijä tuota pleikkariosastoon pidemmälle? Se oli vähän tuolla junnojen kanssa. Ei, vähän käytiin kiertelemään. Noniin. Vähän testailin Sony-kännyköitä, tiputeltiin sinne vesilaariin, kun ne on mikään kuulemma veden kestävä. No, aika huimaa. Varmaan helppoja kysymyksiä. Pleikkari 4 vai Xbox One? Kyllä me ollaan pleikkarimiehiä. Noniin. Kumpi on parempi NRissä? Minä. Sitten kolme elektroniikkatuotetta, mitä ilman että voisi olla. No varmaan puhelin. Läppäri. Mitäs vielä olisi? Kuulokkeet. Joo. Siinä on aika hyvä paketti. Tärkeet. Ei voi lähteä lenkille tai kaupunkiin kuulokkeet. Kyllä. On musat korvilla. Nimenomaan. Ja varmaan paljon kun kiertelee. Joo. Mobiililaitteet. Siirrytään teidän musiikin puoleen. Teillä on tosi paljon fiittaajia teidän biisissä. Kuka on teidän lemppari fiittaaja? Lemppari fiittaaja. Aika paljon. Mikähän ne heitettäis tää? Kyllä Raappana on mulle ainakin. Raappana oli silloin kova joo. Se oli semmonen unelma saada niin biisi messiä ja sit se tuli ja sit siitä vielä kehkeytyi niin iso hitti. Niin no. Se oli silloin makea juttu. Pitää tehdä Raappiksen kanssa kyllä tulevaisuudessakin varmaan jotain yhdessä. Kyllä. Jos te saisitte valita kenet tahansa maailmassa, ihan kenet tahansa, ei välttämättä tarkoita elossa oleva ihminen edes, niin jos saisitte jonkun fiittaamaan teidän biisin, kuka se olisi? Eiks mä ottais Teemu ja Jari fiittaa meidän biisiin? Todella. Laulutaidosta ei sitten lähteekö Teukka? Teukka, jopa lähteekö mitä? Vähän katsotaan, jos kysymys menisi perille. Paras keikka, minkä olette nähneet? Nähty. Yleisössä. Mä olin tossa puoli vuotta sitten Klubenissa katsoin Drakein keikkaa ja se oli semmoinen, mä tiesin melkein kaikki biisit ja se show ei ollut mitenkään älytön, mutta se fiilis oli mulla niin paras keikka, no, missä mä oon ollut. Kesä oli kans siisti, oli Outcast, kun oli Suomessa, se oli kans iso juttu, se oli siisti. Kyllä, hittiä toisen perään. Kyllä. Miten te itse valmistaudutte keikkaan? Pelataan futista tai jotain tommosta. Pleikkariin tai riippuu vähän vuoden ajasta, että jos me ollaan festareja tuolla noin, niin pihalla potkitaan palloa ennen keikkaa ja sitten meillä on talvisin pleikkarimessissä. Kyllä. Te olette olleet mukana perustamassa PME Recordsia, miten hommat on lähtenyt käyntiin? No nyt alkaa pikkuhiljaa, niin kuin hommat konkretisoituu ja saatu artisteja ja pikkuhiljaa alkaa lisää artisteja, alkaa sana leviä ja hyvä meininki. En mä tiedä. Hommat on alkanut rullaa aika nätisti. Iso julkaisu oli tullut tässä nyt meidän ja kyllä. Sini ja Tippa T tuli tossa noin nyt ja uusi on tulossa. Mahtavaa. Siitä puheen ollen, mitä olette mieltä? Onks mun swagä mehu? Toi aika tami toi swagä. Swagä on niin tami. Toi ei oo ihan fäijä niin kyllä, jos vois sanoa. No niin. Kyllä tuolla varmaan näillä messuilla pärjää. Näillä messuilla, messusvägää. Kenties. Kyllä tuolla Kalles pärjää kanssa. Niin. Kallesvägä. Yes. Onko mitään terveisiä, mitä haluatte näistä katsojille? PME Records, pitäkää silmät ja korvat tarkkana. Sieltä tulee Suomen kovin musaa tulevaisuudessa. Mahtavaa. Kiitos paljon. Peace.